Tervetuloa DBC-klinikalle. Olemme Suomen johtava fysioterapia- ja kuntoutusketju. Olemme erikoistuneet selän, niskan, olkapään ja polven ongelmien hoitoon. Tavoitteenamme on elämänlaadun parantaminen. DBC toimii myös kansainvälisesti. Näitä toimivaksi osoitettuja menetelmiä käytetään yli 20 maassa yli 100 klinikalla. Menetelmää on kehitetty 90-luvulta asti ja ketjua johdetaan Suomesta. Tavoitteenamme on tuottaa hyötyä potilaalle, vähentää kipua, toiminnan rajoituksia ja parantaa elämänlaatua. Tässä hyödynnämme vain menetelmiä, joiden on osoitettu toimivan. Ympäristö ja välineet on suunniteltu erityisesti fysioterapiaa ja kuntoutusta varten. Ne yhdessä asiantuntevien fysioterapeuttiemme kanssa mahdollistavat turvallisen ja tehokkaan kuntoutumisen. Lähdet rullaamaan nikaman tuohon, hyvä. Toimintatapamme ovat linjassa ulkopuolisten asiantuntijoiden laatimien käypähoitosuositusten kanssa. Työssäni kohtaan lähes päivittäin potilaat, joilla on ongelmia niskassa, olkapäissä, alaselässä tai polvissa. Potilaat kertovat kovista kivuista, heidän jokapäiväinen elämänsä on rajoittunutta ja kivut ja kärsimykset selvästi laskevat elämänlaatua. Jos kyse on äkillisestä, uudesta vaivasta, riittää useimmiten muutama hoitokerta. Jos kyse on taas pitkäaikaisemmasta, toimintakykyä alentavasta vaivasta, tarvitaan jo pitkäaikaisempaa kuntoutusta. Jos taas kyse on hankalemmasta, työkykyä alentavasta vaivasta, tarvitaan moniulotteista kuntoutusta. Luonnollisesti saavutettujen tulosten ylläpitäminen vaatii jatkuvaa harjoittelua. Meillä DBC-klinikalla kaikki lähtee potilaan kuuntelemisesta. Teemme kattavan alkuselvityksen potilaan ongelmista ja tarpeista. Ja teemme yhdessä potilaan kanssa hoitosuunnitelman, joka ottaa huomioon potilaan tarpeet. DBC-klinikalla käytetään vain toimiviksi osoitettuja menetelmiä. Hoidon jälkeen arvioimme aina hoidon tulokset. Ja tämän jälkeen teemme yhdessä potilaan kanssa jatkohoitosuunnitelman ajatuksella, että potilasta ei jätetä yksin. Manuaalisella terapialla pyritään lievittämään akuutteja oireita, mutta useimmiten sillä ei saavuteta pitkäaikaisia tuloksia. Kuntoutuslaitteilla kohdistamme harjoitteluvaikutuksen turvallisesti ja tehokkaasti ja juuri sinne, missä potilaan ongelma on. Harjoittelun ohella hyödynnämme venytyksiä ja rentoutuksia, mitkä toimivat hoidon tukena. Hoitosarjaamme kuuluu aina ohjeistus omatoimiseen harjoitteluun saavutettujen tulosten ylläpitämiseksi. Tyypillinen olkapääpotilas vastaanotollani oli 43-vuotias mies, jolla oli kipua olkapäässä, käsi ei noussut ylös, hänellä oli vaikeuksia nukkua sillä kyydellä. Hänellä todettiin pinneoireyhtymä olkapäässä ja jopa leikkausta harkittiin. Jo 6 hoitokerran jälkeen hän pystyi nukkumaan kipeällä kyydellä ja 15 hoitokerran jälkeen hän pystyi nostamaan kättä jo ylös. Luonnollisesti leikkausta ei tarvittu. Tyypillinen niskapotilas vastaanotollani oli 37-vuotias toimistotyötä tekevä nainen. Niskakipu aiheutti jokapäiväistä ongelmaa työssä, eikä hieronnasta ollut enää apua. 6 viikon hoitojakson jälkeen pää kääntyi jo selvästi paremmin. Päänsäröt olivat loppuneet ja hän oppi hallitsemaan työasentojaan paremmin ja hän on jatkanut omatoimista harjoittelua sen jälkeen. Tyypillinen alaselkäkipupotilas vastaanotollani oli 46-vuotias mies, joka tuli alaselkäkivun takia. Hänellä oli vaikeuksia kumartua ja istua kivun takia. Totesin hänellä toiseksi alimman välilevyn vaurion. Jo muutaman hoitokerran jälkeen kivut olivat selvästi vähäisemmät, mutta hoitoa jatkettiin alaselän rasituskestävyyden parantamiseksi ja selkäkivun uusiutumisen estämiseksi. Olemme analysoineet tietokannastamme yli 100 000 hoidetun potilaan tiedot. Tuloksemme ovat erinomaiset.